Tervetuloa kuuntelemaan Keskeneräiset miehet podcastia. No niin, ja jälleen sitten seuraavaa jaksoa. Nyt sanoinkin heti alkuun tässä. Me jatketaan Vilppulassa vielä toinen jakso, jolle te edellistä podcastia käynyt kuuntelemassa, missä me Vesan ja Paulin kanssa käytiin läpi näitä anteeksi antamukseen liittyviä asioita. Menkääpä se tenttimään ensiksi ja sen jälkeen palataan tähän. Nyt kun ollaan Vesan kanssa päästy saman pöydän ääreen, niin haluttaisiin vielä keskustella tästä vankilapastorin roolista. Vesalla on siitä yli 30 vuoden kokemus, siis Vesa Mäkelä, rovasti eläkkeellä. Ja sitten Joonan Paulin kanssa, kun me näitä pyöritellään keskenämme, kaksi keskeneräistä. Mä en tiedä, onko toi Vesa, lukeekohan sekin itsensä vielä keskeneräisten joukkoon? Kyllä. Se? No ei ole vielä, joo. Ei tule valmista. Olemme saman pöydän ääressä sitten, mutta hei, otetaan tällä kertaa tosiaan tämä vankilapastorin perhetyön, vankilalähetin ja sitten vankien keskinäiseen tämmöiseen ajatusmalliin. Eli omasta puolestani sanon vain alkuun sen verran, kun on vankilalähetin työtä tehnyt ihan virallisesti, eli virallisella lähettipaperilla 15-16 vuotta. Kurssi on edelleen mulla kesken, mä sen varmaan joskus suoritan, mutta muuten olen tehnyt yli 20 vuotta. Eli mä edustan sitä puolta, joka käy siellä silloin tällöin paikan päällä, auttelee vankeja, heidän perheitään sitten siviilipuolella jossain mitassa, mutta ollaan koettu, ainakin ollaan saatu olla vankilapastorin apukäsinä. Onko mä Vesa oikeassa? Kyllä olet oikeassa. Vankiloissa on hengellinen työ ja sen kokonaisuus perustuu siihen, että suljetuissa vankiloissa kaikissa Suomessa on vankilapastori. Ja tuo vankilapastorin työkuva on hyvin moninainen. Pääsääntöisesti lähdetään siitä, että vankilapastori vastaa vankien sielun hoidosta. Joo. Se on se ykkösasia. Toinen asia on se, että hän vastaa vankilan hengellisestä työstä ja toiminnoista. Kolmas on se, että hän vastaa myös sitten siitä yhteistyöstä eri seurakuntien kanssa. Sitten vielä neljänneksi hän kouluttaa ja vastaa yhdessä vankilan kanssa niistä vapaaehtoistyöntekijöistä, joita vankilassa käy. Sen lisäksi hän voi olla mukana erilaisissa kuntoutusohjelmissa. Itse olen ollut mukana kristillisessä päihdetyössä ja on ollut mukana väkivaltatyössä ja on ollut mukana perhetyössä. Mutta nämä erilliset työmuodot täytyy rakentaa sillä tavalla, että se ei sitten riko tätä peruspakettia, eli sitä hengellisen työn kokonaisuutta. Itse olen ollut näissä työmuodossa mukana ihan sen takia, että on nähnyt, että niistä ja niissä mukana olemisessa on ollut apua sen ihmisten kohtaamien vankien eteenpäin pääsemisessä, ihmisenä kasvamisessa ja kristittynä kasvamisessa. Sen lisäksi vankilapastori on hänen lähin esimiehensä, oikeastaan voisi sanoa kirkollisesti, on hiippakunnan piispa ja vastaa omasta työstään sitten hänelle. Hallinnollisesti hän on sitten vankilan johtajan tai apulaisjohtajan alaisuudessa, miten se nyt sitten eri vankiloissa onkin. Mutta että tämä työmuoto on hyvin niin kuin keskeinen ja hengellinen työ, vaikka nämä tilaisuudet monesti niin kuin rakennetaankin, että ne on niin kuin vapaa-aikana tapahtuvia toimintoja, niin mä en ole koskaan lähtenyt siitä, että hengellinen työ olisi vapaa-ajan toimintaa, vaan hengellinen työ on samalla tavalla kuin kaikki muutkin vankilassa olevat toiminnot, kuntouttavaa toimintaa. Sillä tavoin, että ihminen voisi löytää vapauden ja voisi löytää sen rauhan ja voisi löytää uudelleen sellaisen paikan yhteiskunnassa, josta hän on tullut vankilaan ja voisi irrottautua niistä asioista, jotka on rikkonut hänen elämäänsä ja
voisi löytää elämäänsä rauhan. Vankilapappi on yksin omassa työssään oman virkansa haltijana, mutta jos minunkin olisi pitänyt omaa työtäni tämän 35 vuoden aikana hoitaa pelkästään yksin, niin olisin nostanut kädet pystyyn. Se ei hoidu yksin, vaan se hoituu yhteistyössä näiden eri seurakuntien kanssa, vapaaehtoistyöntekijöiden kanssa. Ja se on niin kuin se peruslähtökohta, ja oikeastaan vankilanpapin pitää olla myös niin paljon ekumeeninen, että hän pystyy olemaan eri seurakuntien kanssa myös yhteistyössä, koska vankeja tulee myös eri yhteyksistä. Kyllä. Mä sen verran tähän alkuun mä joskus kuullut sun omasta, kun tähän tarvitaan kutsumusta jo noin pitkään ja semmoisen niin kuin isolla sydämellä tehtyyn työuraan. Mä joskus kuullut sun tarinan Vaasan vankilasta, kun sä oot saanut joku lähetyskutsu. Kerrokko sen vielä kaikille? Joo, mä oon itse käynyt oman elämänmurrokseni ja uskontuloni lävitse vuonna 1978 ja melko lailla pian sen murroksen jälkeen eräs hyvin luotettava uskon ystävä profetoi minulle, että minä lähden lähetystyöhön. Ja kun mä olen tämmöinen pohjalainen jurrikka, niin hän sanoi, että minä en lähde mihinkään, jos en saa varmuutta asiaan. Ja ei sitä sen enempää kuulunut sitä varmuutta. Ja sitten kun olen löytänyt itseni vankilasta tekemässä vankilalähetystyötä ja vankilapapin työtä, niin eräässä iltakirkossa sitten kerroin miehille, että tämmöisen kutsun minäkin olen saanut, kutsun lähetystyöhön. Että olenkohan minä jotenkin Jumalan työn esteenä, kun en ole lähtenyt. Niin sieltä melko lailla täydestä vankilan kirkosta keskipenkeistä nousi Hartsi-niminen mies, iso mies pystyyn ja käveli sitä käytävää minun luokseni ja läimäytti sen ison kouransa minun olkapäälleni ja sanoi, Vesku, tämä on sinun ampomaasi. Juuri näin. Ja silloin sulle kirkastui, että hetki, näin se muuten on. Joo, itse kullakin voi näitä lähetystyökuvioita olla vähän eri paikoissa. Aivan. Ja mekin Suomen Raamattu-opistoa edustan itseni. Me ollaan sisälähetyssäätiö alun perin. Kyllä me enimmäkseen pörrätään täällä kotimaan kentillä eri kohdissa. Vankilapastorin uraa tehnyt. Sanoit sitten tästä eri kirkkokuntien kanssa tehtävästä yhteistyöstä. Eli nyt tullaan taas niin kuin munkin rooli tähän vankilalähetin rooliin. Vankilapastori vastaa siis niiden kouluttamisesta ja myös seulomisesta, eli kuka tähän on soveltuva, kenen pitäisi vielä vähän kasvaa kenties, sanotaan tällä epäin sitä asiaa. Miten sä itse olet sitä tämmöistä koulutusta, siis onko se joku isompi järjestö siellä takana vai? On. Ennen se oli niin kuin vankilakohtaista tämä koulutus, mutta nykyään tämmöinen järjestö kuin Prison Fellowship Finland, eli vankien ystäväverkosto, järjestää yhdessä vankeinhoito- tai rikosseuraamuslaitoksen kanssa koulutusta. Ja tähän koulutukseen hakeutuvat ihmiset hakeutuvat ensinnäkin oman kirkkokuntaansa yhdyshenkilön kautta siihen koulutukseen. Eli siinä on jo sellainen ensimmäinen haastattelu, että kuka lähtee koulutukseen ja kuka ei lähde koulutukseen. Sitten tuon koulutuksen käytyään henkilö hakee sitten vapaaehtoisen hengellisen työntekijän lupaa siitä laitoksesta, mihin hän haluaisi mennä tekemään tuota työtä. Ja siinä vaiheessa sitten vankilapastori haastattelee ihmistä ja antaa sitten myös oman lausuntonsa vankilan johtajalle, joka sen lopullisen luvan antaa. Aivan. Näissä on kyllä koittanut myös olla aika tarkka siinä mielessä eri vaiheissa uraani, että näistä ihmisistä nämä minä koen sillä tavalla niin kuin apupappeina ja oman
työni tukijoina, jotka ohjaavat sitten itsenäisesti ryhmiä ja pitävät tilaisuuksia ja osa jatkaa myös sielunhoitotyötä niiden ihmisten kanssa, joiden kanssa olen aloittanut tuota sielunhoitotyötä. Niin siinä mielessä olen tarkka, että haluan kyllä, että nuo ihmiset, jotka työskentelevät laitoksessa, ovat sellaisia ihmisiä, jotka tekevät sitä yhteistyötä minun ja laitoksen kanssa, ja jotka eivät aiheuta ongelmia laitoksessa, koska hulluhan minä olisin, jos minä hankkisin itselleni vaikeuksia vapaaehtoistyöntekijän kautta, että se täytyy olla se luottamus ja yhteinen näky siitä työstä. Kyllä. Mitäs sitten perhetyö? Mitä tarkoittaa vankilan pastorin työkentästä? Perhetyö, mitä se tarkoittaa arjessa siellä, eikä vankien perheisiin? Vankilapastorin oman työnsä kautta on jo ihan kirkon perinteiden mukaisesti ollut monesti se yhdyshenkilö myös vankien koteihin ja perheisiin. Ja noiden yhteyksien kautta on sitten lähdetty rakentamaan sitä perhetyötä ihan tämmöisten perheneuvottelujen kautta ja perhetapaamisten kautta, jossa on pyydetty sitten jotakin ulkopuolista ihmistä siihen, ja usein se on ollut vankilan pastori. Itse olen sitten tehnyt myös tämmöistä isätyötä, kun lähdin miettimään, että kun tämmöistä isäryhmää lähtee perustamaan, niin löytyykö jostain semmoista valmista pakettia. Mutta kun ei sitä löytynyt, niin piti kehittää se itse. Hanska käteen ja töihin. Niin. Ja kehitettiin tämmöinen isäryhmätoiminta, jota sitten Kylmäkosken vankilassa on pidetty. Näiden lisäksi on tietysti sitten myös perheleiritoiminta. Ja näitä perheleiriä mäkin on tainnut pitää noin 90. Missä se käytännössä toteutetaan, se perheleiristö? Onko se vankilan ulkopuolella vai? Joo, aika lailla suuren joukon perheleirejä sekä Vaasan vankilasta että Kylmäkosken vankilasta on toteutettu Vilppulan vankilassa olevassa perheelle rakennuksessa, joka on ihan tätä toimintaa varten aikanaan perustettu. Mutta sitten on ollut tämmöisiä seurakunnan leirikeskuksia, joissa on pidetty perheleiriä, tai sitten on pidetty kyllä ihan tämmöisissä vanhamuotoisissa, esimerkiksi NMKY:n leirikeskuksissa, jossa ei paljon mukavuuksiakaan ole ollut, että ne on ollut semmoisia intiaanileirejä. ja alun perinhän näihin perheleireihinkin oli kova vastustus vankiloissa, mutta mä pyysin sitten ensimmäisiä perheleiriä, joita Vaasan vankilassa pidin, niin vanhimmasta päästä olevia vartijoita 2 mukaan sitten. Ainahan siellä täytyy vartiostakin olla mukana. Niin, kun nämä perheleirit olivat sitten pidetty, niin nämä molemmat vanhat vartijat sanovat, että tämä on todellista vankeinhoitoa. Niin. Perhetyötä mä oon aina perustellut oikeastaan sillä, että siihen ei oikeastaan tarvitse niin kuin motivoida ihmisiä tai etsiä jotakin perusteita, vaan kyllähän vangittu ihminen, jos hän haluaa olla tekemissä primaariperheen kanssa tai sitten oman perheensä kanssa, niin kyllähän se, niin kuin se motiivi on olemassa. Kyllä. Joo. Ja niitä kysymyksiä, joita siellä perheen keskellä on, niin niitä on paljon. Ja kun vankilasta ollaan vapautumassa monesti avolaitoksien kautta, niin ei se oikeastaan siihen lopu se perhetyökään, että tullaan avolaitokseen, vaan oikeastaan pelko kasvaa vapautumisen lähestyessä. Pelko kasvaa sekä vangilla että perheen muilla jäsenillä.
siellä kotona mietitään, että tuleeko sieltä perheen isä tai perheen äiti vai tuleeko sieltä yksi lapsi lisää. Niin. Se ei ole mikään helppo paikka ja kuitenkin siinä vaiheessa, kun perheen isä tai perheen äiti lähtee suorittamaan tuomiotansa vankilaan, niin sinne jää vajaa perhe siviiliin. Se on rikki ja sitten tämä yksi istuu sitä tuomiossa. Sitten jossain vaiheessa täytyy sovitella sitä perhettä takaisin yhteen, että sitten kun se tuomionsa istunut ja palaa sieltä kotosalle, niin se lähtee se arki rullaan turvallisissa merkeissä, että isä pääsisi olemaan taas perheen isä ja äiti pääsisi olemaan taas perheensä äiti. Ja vielä ajattelen myös näitä lapsia, että tällä hetkelläkin Suomessa on reilusti yli 10 000 lasta, jonka elämää tavalla tai toisella vankeus koskettaa. Joo. Heillä on omat kysymyksensä ja asiansa heidän kanssaan, mutta paljon on myös sitten järjestöjä, jotka tekee yhteistyössä vankiloiden kanssa perhetyötä. Joo. Isoja asioita. Mites Pauli, onko sä ollut oman tuomios aikana näissä mukana tavalla tai toisella? En mä tällaisissa, kun ei ollut perhettä, niin mä en tällaisissa ollut siinä määrin mukana ollenkaan. Mutta sitten se, mitä esimerkiksi Kylmäkoskella oli aina kesän odotettuja asioita siellä, kun 5 vuotta ehdin olla, niin mulla on tässä oikein valokuvakin siitä kesän odotetulta matkalta. Kerroks sä, Vesa, kun sä oot näitä vetänyt? Joo, tässä on kysymys sellaisesta vankilan ulkopuolelle tapahtuvasta ihan vapaamuotoisesta reissusta, jossa ollaan oltu esimerkiksi tuolla kansallispuistossa kulkemassa ensin aamupäivä ja sitten iltapäiväksi ollaan menty seurakunnan leirikeskukseen saunomaan ja sitten tultu illalla pois. Siinä on nämä oikeastaan semmoisia hetkiä, jossa niin kuin aamupäivällä kaikki on vähän niin kuin kääntyneenä sisäänpäin ja miettimässä, että mikä tämä on, onko totta, että minä olen täällä. Ja sitten siellä ruokailuyhteydessä vähän alkaa jo keskustelu avautua ja saunassa viimeistään ja sitten jos tulee vielä se kyse, että tohditko mennä uimaan. Ja tämä allekirjoittanut kävi uimassa enemmän kuin 1 ja 2 kertaa. Eli mä viihdyin siellä todella paljon. Otin kaikki löylyt saunasta pois ja varmaan lämmitin sen veden vielä enemmän. Tämä oli muistaakseni kevättä, kun käytiin näyttää tämä kuva siltä, että tämä on alkukevättä ollut kanssa. Toukokuuta, joo. Toukokuuta ollut. Näitä tehtiin 2 kertaa vuodessa tuolla Kylmäkosken vankilassa. Joo. Yhdellä se reissulla oli minäkin mukana siellä. Ja muistan, Vesa sanoi siinä ennen lähtöä, kun kaverit tuli autokyytiin siinä, sanoit, että siinä on tämä yksi kaveri sitten, niin älä välitä vaikka se kauheasti puhu. Se oli niin pitkään ollut pytyssä. Ettei, muistaakseni se oli juuri sitten, ei se ollut vielä makkaranuotellut, se oli sitten siellä leirikeskuksella vasta, kun se rupesi jotain puhumaan ekan kerran sen koko päivän jälkeen. Että muistankaan se, ja kyllä voin Paulista sanoa sen verran, että kyllä Pauli tykkää saunasta ja uimisesta. Se tuli siellä kyllä, että mietittiin, miten me saadaan se autoon takaisin tuolta. Että. Mutta kyllähän tämä totta on, että pikkuhiljaa on niin pakko avata itseensä tuonne siviilimaailmaan päin. Ja pikkusen vähän harmittaa, että nykypäivänä yhä enemmän ja enemmän mennään suljettuun ja suljetumpiin vankilaoloihin. Että se suljetun vankilan maailma, vaikka niitäkin tarvitaan, niin niistä pitäisi päästä eteenpäin jossakin vaiheessa, koska sieltä tulee aika pommeja tähän yhteiskuntaan, jos ei opetella siviilissä olemista tavalla tai toisella, joko
ihan ulkopuolisten käyntien kautta tai leirien kautta tai muun toiminnan kautta. Plus sitten erilaisten kuntoutusohjelmien kautta, jossa selkeästi irtaudutaan tai pyritään irtautumaan niistä asioista, jotka vankila on tuonut. Joo. Vaikka mä olin käynyt vankilassa siis kaikki mahdolliset kurssit ja päässyt tällaisille ulkopuolisille käynneille, niin mä muistan vieläkin elävästi sen ensimmäisen loman, kun mulla oli, siis ei ensimmäisen, vaan se ensimmäisen pitkän loma, joka oli 3 päivää. Ja mä menin silloin Ala-Heikkilän Minnan luokse ja se järjesti siellä kotiseurat, eli sinne tuli noin 100 ihmistä, siis valtava ihmispaljous ja mä sitten kaikkien kanssa juttelin ja keskustelin ja todistin ja tein vaikka mitä ja tällaista niin kuin sosiaalista toimintaa oli 3 päivää, oli aivan täynnä. Niin sitten mä muistan, kun mä menin Vaasan vankilaan takaisin illalla, viimeisellä junalla ja mut luotiin selliin. Niin mä huokasin oikein, että miten mä mahdan selvitä tuolla siviilissä, kun mun sosiaalinen mittari on niin täynnä, että ei tätä ähkyä jaksa mitään. Mä nukuin huonosti monta päivää sen jälkeen. Mä että voinko mä sopeutua ikinä siviiliin, vaikka mulla oli kaikki eväät sinne, niin kuin pikkuhiljaa oli alettu sopeuttaa jo niin kuin tällaisilla käynneillä, mutta tämä oli niin, että mä havahduin siihen, että mun on vaikeaa sopeutua siviiliin näin, kun tämä sosiaalisuus oli niin ähkyssä. Jos se tulee tämmöinen yhtäkkisenä steppinä A:sta Ö:hön kerrasta, niin se on ihan varmaan semmoinen shokki. Ja sitten mä mietin joskus sitäkin, että vankilasta kaveri pääsee siviiliin. Jos se jonkun seurakuntayhteyden kautta tulee ja todistaa, niin laitetaanko ne, Vesa, sun mielestäsi joskus vähän liian nopeasti sinne stagelle kertoo ja todistaa ja puhumaan, kaveri saattaa olla vielä kuitenkin vähän vaippajassa niin sanotusti, hengellisesti. Joo, tätä mä vähän niin kuin varoittaisinkin, että seurakunnat huomiois asiaa sillä tavalla, että ettei näitä miehiä vietäisi paikasta toiseen niin kuin palkitosonnia. Ja nämähän varmaan todistavat mielellään, mutta että annettaisiin kasvaa. Kyllä. Ja tosiaan mennä pikkuhiljaa elämässä eteenpäin. Plus sitten autettaisiin niissä käytännön asioissa. Kun siviilimaailmaan tullaan, niin siellä on monet asiat rempallaan. Jos siellä useampikin vuosi ollaan oltu, niin se nyt, mä oon koittanut miehille sitä opettaa, että tilanne ei ole se, että siellä on oikein iso määrä ihmisiä odottamassa vain, että ne taputtaa käsiä yhteen, että meillä on oikein odotettu, että koska me saadaan auttaa sua. Ei, siellä on ihmisiä, jotka lyö vetoa siitä, että koska tuo seuraavan kerran sitten taas menee vankilaan takaisin. Eli kyllä se tuki on merkittävä. Itse on myös sitten kouluttanut näitä vankilasta vapautuvien tukihenkilöitä. Ja olen kyllä olen ylpeä siitä, että jokaiselle vangille, joka on halunnut tämmöisen tukihenkilön, niin on pystynyt sen osoittamaan, joko niin, että se on tukihenkilö tai sitten joku ryhmä. Mutta että aika harva niitä haluaa, se on harmi, koska ne tukihenkilöt on samalla myös semmoisia kuulijoita, jotka tahtoo viedä eteenpäin ja purkaa niitä ongelmia. Mä ajattelen niin, että vankilasta vapautuvalla ihmisellä ei ole realistista käsitystä siitä, mikä heitä odottaa siellä siviilissä. Eli tämä on myös yksi ongelma. Eli siis sen ymmärtäminen, mitä siellä on vastassa, niin se täytyisi jotenkin niin kuin terottaa, että niin kuin Vesa kun tuossa sanoi, että ei siellä ole sitä yleisöä, joka taputtaa sulle ja aina nostaa sua, vaan siellä on se, joka saattaa ollakin, että ne laskee sua. Ja ne just veikkaa, että kuinka kauan sä kestät siellä. Sen takia nämä tukihenkilöt on tärkeitä ja sen takia itselläkin oli vankilaportilta asti henkilöitä, jotka tuli hakemaan mut vielä niin kuin vankilasta pois. Ja se ensimmäinen päivä oli sellaista
loivaa laskua siihen siviiliin ja sitten alkoi heti opiskelu saman tien. Eli jos jää tyhjän päälle, jos jää ilman tekemistä siviilissä, niin huonosti käy, koska kyllä mä huomasin sen, että tekemistä tarvii olla siellä, että siellä on jotain opintoja tai sitten työtä tai muuta. Vankilassahan on kuitenkin, sehän on tämmöistä siviiliin tavallaan valmistavaa kurssia jotakin tarjolla ja sen kyllä täytyisi käydä läpi. Se on vähän niin kuin tuommoinen teini-ikäinen poika saa tietää, että hän saa kohta pääsee autolaajan. Jos ei se käy sitä autokoulua, niin ei se tule toimeen siellä liikenteessä. Ei se ymmärrä liikennesääntöä eikä sitä, että hetken, täällä on joku marssijärjestys näillä asioilla, jonka mukaan täytyy itsekin mennä. Tämä on vähän samantyyppinen varmaan tämä sitten siviiliin valmentava koulutus. Tai sitten tämä on myös se, että jos on opittu vääriä tapoja. Esimerkiksi kun mä kävin autokoulun, niin mä olin oppinut ajan kännissä, mä olin oppinut ajaa luu ulkona ja tekeen kaikki yhdellä kädellä ja veivaileen sitä ja kiihdyttelee. Niin mä menin ajan sitä autokoulun autoa samalla mentaliteetillä, millä mä olin niitä varastettuja autoja ajanut aikaisemmin. Eihän sitä kuulkaa tullut yhtään mitään. Tulihan siitä sanomista tietysti, mutta se, että jos on käyty siellä vankilassa ja siviilin välejä useamman kerran, niin pitää opetella uudet metodit ja uudet tavat. Ei niillä vanhoilla tehdäkään enää yhtään mitään. Joo, ja monestihan, jos kerran vankilamaailmassa elämä muuttuu, ja toivottavasti muuttuu, niin kyllä siinä täytyy opetella ihan uudenlainen elämänmalli. Että ei ole tottunut vastuuseen, ei ole tottunut tämän yhteiskunnan tapoihin. Voi olla, että moraalikäsitykset on ihan mitä sattuu. Jos ei irrottaudu vanhasta vankilaan tuovasta maailmasta ja myös niistä sosiaalisista suhteista, niin aika heikoilla mennään. Että täytyy niin löytyä se toisenlainen elämänmalli. Ja siinä täytyy kyllä olla myös se taisteluasenne, koska vankilan maailmahan itsessään on sairas maailma. Se on sekä ajattelumaailmaltaan että tunnemaailmaltaan sairas. Ja sen voi niin kuin sanoa kättelyssä, että jokainen, joka lähtee sille muutostielle, niin kohtaa siinä jo valmiiksi siinä vankilamaailmassa sitä vastustusta. Monet sanoo, että he arvostaa tuota, mutta kyllä niitä kampittajia piisaa koko ajan. Että kyllä. Jos jollakin menee hyvin, niin sitä koitetaan saada muuttumaan se näkemys siihen, että kaikilla menisi huonosti. Kyllä. Ja sitten se, että moni sanoo, että mä vasta sitten siviilissä teen näitä asioita, että en mä täällä viitti eikä kehtaa enkä muuta tehdä niitä asioita siviilin eteen, vaan mä aloitan sen siviilissä tekemisen. Mutta siinä tullaan siihen kohtaan, että tapahtuuko ihmeparantuminen vankilan portilla. Ei kellään ole vielä tapahtunut, en tunne yhtäkään tapausta. Joo, ja tämä niin vankilan hengellinen työ kokonaisuudessaan, niin se on siinä mukana olevien seurakuntien ja vapaaehtoistyöntekijöiden tulee myös ymmärtää tämä, että lähdetään aika pienellä liikkeelle, että mielestäni sitten taas niin hengellisissä tilaisuuksissakin huomioida se, että melkein niin kuin haluaisi sanoa sen, että kaikkien tilaisuuksien ei tarvitse olla herätyskokouksia, vaan enemmän ja enemmän tarvittaisiin vankilan sisällä, kuin myös, näin on havainnut, että myös seurakunnissa täällä vankilan ulkopuolella hengellistä opetusta. Aivan. Opetusta, mitä on kristittynä eläminen ja mitä se ei ole, ja yhdessä kasvamista. Sama se on, vaikka nyt tuohon perhetyöhönkin nähden, niin monet on ihan polvihousupoikia näissä parisuhdeasioissakin. On jääty siihen teinivuosien vaiheeseen, että perhetyö tai parisuhdetyö on tämmöinen kerran ja karkuun systeemi.
mitä se puhuu rakkaudesta ja mitä se puhuu kiintymyksestä ja mitä se puhuu perheestä. Ei se puhu mitään. Ei. Täytyy löytää niin kuin uudelleen se asennoituminen toiseen sukupuoleen ja siihen, että haluaa perustaa perheen. Ja kantaa sitä omaa vastuutaan. Nimenomaan, joo. Silloin itse kun tulin uskoon, niin kyllä mä aloin rukoilemaan itselleni vaimoa heti saman tien. Mutta Jumalalle kiitos, mä en saanut sitä saman tien, koska en olisi ollut valmis sitä pitämään. Eikä olisi liitto pysynyt hetkeäkään, vaan täytyy ensin kasvaa siinä uskossa ja totuudessa ennen kuin pystyy vaimon pitämään. Ja sitten se tuli oikealla ajalla, ei mun ajallani, vaan Jumalan ajalla. Siinäkin kasvatettiin kärsivällisyyttä. Sama kuin se, että kun siviiliin astuu vankilasta, niin kaikki ei ole sulle valmiina siellä, vaan sun täytyy askel kerrallansa ottaa sitä haltuun. Ja sitä menetettyä aikaa, mikä sulla on ollut siellä vankilassa, mitä olet menettänyt, niin sitä et saa ikinä takaisin. Sitä ei voi saada velkoa, sitä ei voi jäädä velkoon, koska sitä ei tule takaisin. Näin on meillä taas vierähtänyt puolisen tuntia. Tässä mä oikeastaan vielä kysyisin Mäkelän Vesalta tässä lopuksi tämmöistä, että varmaan kuulijoiden joukossa saattaa olla myös niitä seurakuntalaisia, jotka pohtivat, että mäkin haluaisin jotenkin vankilatyön parin, vapaaehtoisen vankilalla lähetin parin tai jotain muuta. Miten semmoinen ihminen mihin hän ottaa yhteyttä, jos haluaa, jos nyt ajatellaan vaikka tätä sitten Kylmäkosken vankilan työtä tai Hämeenlinnaa tai muuta. Miten tämmöinen halukas vankila lähti ehdokas, mitä hänen tulisi lähteä liikkeelle? Ottaa yhteyttä oman seurakuntansa pastorin tai paimeneen tai diakoniatyöntekijään. Ja se on varma lähtökohta. Sitä kautta on mahdollisuus päästä mukaan siihen koulutukseen. Mutta kaikkien ei tarvitse välttämättä tulla vankilan sisälle, vaan kyllähän vankilatyötä on myös se, että ollaan niissä porukoissa, jotka ottaa vastaan eri laitoksista tulevia ihmisiä ja on tukena sitten siviiliin tultaessa. Ja keskeinen asia on myös sitten se, että vankilatyö tarvitsee paljon esirukoilijoita. Ja rukoustehtävä on kaikkien yhteinen ja seurakuntien yhteinen. Se on varmaan se tärkein tehtävä. Kyllä juuri näin. Ja sitten juuri tämä vankien perheiden parissa, se siviilissä tehtävä työ, heidän ympärillä auttaminen ja tukeminen siinä vaiheessa, kun ne pohtii näitä kysymyksiä ja viestin kulkemista. Kiitoksia Mäkelän Vesalle viisasta ajatuksesta. Me jäädään niitä miettimään, mutustelemaan ja ennen kaikkea rukoilemaan. Ja tässäkin jaksossa taas Paulille seuraavan jakson sisällöstä ei kyllä vielä ole mitään hajua, mutta se meille jossain vaiheessa pulpahtaa. Onko Pauli katsoo siihen malliin, että sillä on joku idea jo mielessä? Joo, pyydetään Juho Rasaa vieraaksi. Katsotaan, miten sen kanssa käy. Että katsotaan, jos saadaan, niin siellä on sitten ensi kerralla tällainen henkilö. Tulkaa kuulolle, nuori mies kertoo uskosta ja totuudesta ja kaikesta siitä, mitä nuoren elämässä on. Eli seuraavaksi mennään sitä Hämeenkyrön suuntaan. Joo. Sinne jonnekin sitten juttelee Juhon kanssa. Kiitoksia kuulijoille. Hyvin lyhyt rukous tähän loppuun vielä, jolla me saatellaan itsemme ja toinen toisemme tuonne kaikkivaltiaan Pyhän Jumalan jalkoihin. Kiitos sulle, Jeesus, tästä hetkestä. Suojaa näiden sanojen ja ajatusten toimia sinun lamppunasi ihmisten mielissä alitajunnossa niin, että ihmiset löytäisivät keskinäisen rauhan tässä vangin ja sitten siviilissä olevien välillä. Mahdoton on korjata kaikkia ennalleen, mutta armollisuutta, Herra, sitä me tarvitsemme sekä kiven sisällä että siellä siviilissä. Jää sinä, Herra, meitä kaikkia siunaamaan Jeesuksen nimessä. Aamen. Amen. Amen.